Mitä tahansa raskasta käyt nyt läpi, päästä vaan irti siitä. Vapauta itsesi. Voit vaikka sanoa ääneen nyt, että toista tämän perässä. Vapautan itseni tästä raskaasta energiasta. Vapaudun, vapaudun, vapaudun. Ja niin se on. Nyt olen vapaa. Onneksi olkoon. Kaikkea hyvää elämäsi seuraavaan vaiheeseen. Sä oot kokenut paljon ja sun tulevaisuus on valoisa. Sinä olet oman elämäsi mestari ja maailma on valmis sille, että olet omassa voimassasi. Saat nyt versio 2.0. Onneksi olkoon. Kaikkea hyvää ja rakkautta sulle. Jos haluat, niin jaa tätä videota eteenpäin. Uudelleen julkaise tai jaa sitä jossain medioissa. Ja muista, sinä olet mestari.